Joo, hyvää iltaa kaikille, eli kun näette, just avattiin peli ja tänne on luvassa se tylsä jakso niin sanotusti. Sen jälkeen alkaa tapahtua toivon mukaan. Eli nyt katsotaan vielä nyt tässä viimeisen kerran, onko täällä... Onko Eno tullut pihalle? Ei oo tullut, eli... No katsotaan jakso lopussa uudestaan, ellei oo tullut, otetaan sitten rekka avaimet itsellemme. Niin päästään pelissä eteenpäin samalla se puukeikka otetaan editorilla. Mutta kun on sunnuntai, ei oo tekemistä, ei päästä suihkuun, vaikka on paskanen olo. Röökin huulee, kasataan tuo... Tää laitetaan nuo sähköt tuo, yritetään saada säätämällä niitä, ja laitetaan nuo letkut sun muut kiinni. Koska nyt tämä auto on sitten melkein valmis tämän jakson jälkeen, ei puutu enää kuin muutama johto ja pelti, niin sitten... Hommattaa ne rahat äkkiä, niin saadaan tuo auto leimalle. Jopa ensi jaksossa saadaan niinku... Ne puut viettyä, niin siinä on sitten rahat, millä saadaan tuo auto niinku liikkumaan tuosta. Joo. Nyt on röyki poltettu, luetaan töihin. Tänne ei siis muuta tää, kun ollaan täällä kotona. Tää on rikki mennyt, minä sitä sanon. Eli tylsä jakso luvassa. Ei voi mitään. Hirmu vakavasta asiasta on. Ei, tämä on väärä tuo letku. Mutta sitä mä jään miettimään, että mitenkä se on, kun tolla lailla pelataan vaan päivät päivät. Nyt pitäis muistaa kiristää kaikki nuo kiinni. Ulkona olisi oikein hyvä sää. Muuten vuottaa nuo nesteet heti pihalle. Kun sinä istuu tuntikaupalla enää kiinni ruuhussa ja näin ja poispäin. Niin on ensimmäinen, kun tämä muistakaan kiristää tämän tästä. Ihanaa. Hei, täällä on muuten... Tässä on toinenkin. Oho, mennä sunohtua jo. Noin. Sitten kakkonen. Pikku kakkonen. Tämä tulee johonkin, mä en muista mihin tämä nyt tuli, tuonne alas varmaan. Eikö? Ja se tulee tänne ylös. Liikuntaahan se nyt ei tietenkään hirviänä oo joku... Taas meisseli kätöissä ja katsotaanpa. Täältä saadaan tämä kiinni, mutta keskimmäistä ei vielä saa kiinni. Niin kuin tuosta yhdistyy siihen kolmosleitkuun. Onko nuo auki? Ei. Joo. Tämä on se vaikea, että kun laitetaan tämä kolmonen. Jos nyt satut pelaa jotain Nintendoa tai tietokoneetta tää ratio päällä... Niin viime video joku laittoi kommenttia tai parikin, että näytä se vankila, niin näytä sitten, koska mä oon vankilassa. Jos sitten mä otan ottaa, niin... Menkää ite vankilaan, että tässä pelissä on vaikeita. Ne tuli myös kommentti, että mä kyselin, että voi kanssa niin skipata aikaa, mutta vissi ei voi. Eipä tietenkään voi, oliko yllätys, no ei ollut. Nyt on nuo kiinni. Hyvä. Voidaan laittaa ne testiin niinku nesteet jopa. Mulla ei kyllä kusi jätä yhtään. No, siinä on niinku pohjalla niinku... Jotain ees. Tuo ostaa se nestehomma sitten. Mutta nyt ruvetaan laittamaan johon. Saan kamat laitettua nämä. Varmaan saan. Niinku ilman tota akkua. Pitäis saada. Ensimmäinen. Ai saakeli. Aina ensimmäinen on niinku... Kiva. Noin. Tuosta vedetään tänne. Ja sitten saa tästä tuonne eteen vejettua jostain. Nyt vissi voisi laittaa nuo osatta kiinni. Eikö? Hetkinen, ei itsekään kyllä tiedä varmaksi. Tuolla vilahti, mutta nyt oltiin oikeassa. Eikö mitään, ei tullut. Voitko jo laittaa ne valot? Nyt meni joku, en tiedä mikä tuo oli. Ei vissi ollut vielä valokytki. Mä en tykkää tästä sähkölaitosta, kun tämä sisusta on niin vaikea, että saa kiinni kaikki johot tänne. No laitetaan sitten tuo niinku radiaattori seuraavaksi. Mutta tota starteria tietenkään saa, kun ei oo akkua. Noin, saatiin radiaattori. Sitten laitetaan tuo... Tuo laturi pitäisi saada myös, ja se vilahti. Ei mennyt. Minkä takia? Onko se kiinni? Onko johto? Täällä ei johto ollenkaan, kyllä se pitäisi tulla. Hei, tuolla joku vilahti taas.
Instrumental paneeli 1, mikähän se on, ja 2. Radioharrista meni joku kiinni. Taas meni, oho, nyt on kyllä tuuria. Mitä noin nyt laitan kiinni, kun en tiedä oikeesti. Taas on tälle. Okei, kiitos, hyvä. Siis saatiin tuon startti kiinni. Mitä ihmettä? Ikinä ollut näin helppo tämän laitto. Ainakin saatiin tuo startti, se auto starttaa sitten. Sitten saatiin tuo koidi tuohon, hyvää. Mutta laturia teidän laittaa, eikö nyt antaa? Eikö se tulee tuonne? Joo, mä laitoin väärään paikkaan. Tuota puuttuu ees tuo valokytki. Se ei ole vielä kunnossa tuo valo. Nyt se on. Nyt niinku pitää sitten varmaan... Tääkö mun täältä vettää tuonne ettei sit tästä? Tämä sanotaan sitten niinku napista valot päälle. Tässä voisi vähän muistella, kun vuonna 89... Muista mä en laittanut valoja kiinni äsken. Kerkkupoika oli... Se vilahti, mut se ei ottanut sitä. Kirjapainossa töissä ja... Sinne tarvittiin vähän kaveria. Mikähän toi dashharnessi on? Tähän mä olin 3 viikkoa siellä. Siinä sitten töitten oheissa niin pelattiin. Toi, mutta ei nyt tähän enää paljon saa, paitsi tuon takapaan laitettua. Mä muuten on valmis, mitä nyt saa laitettua mä akkuun. Firma yritti myydä niille startti. Mä starttiin, mitä on sitä akkua, että sä laitit tuo kunnolle. Se tekniikka muuttuu semmoseksi tietokoneistetuksi. Ei. Eihän me sillä mitään muuta tehty, kun pelattiin laitettua. Avataanpa nyt tuo ovi. Se oli kyllä hyvä peli. Sieltä katsotaan, niin... Mä oon kyllä radioa, mitä mä sitä nyt laitan vielä. Ei tarvii. Mä hommaan sen paremman radion kerralla. Tää kyllä puuttuu. Ei nuo radiolle nuo joo. Kai mulla sitten valot on kiinni. En oo varma, mutta ne on varmaan aika helppo laittaa, jos ne ei oo sitten. Tämmössä perheohjelmassa se yksityiskohtii se enempää. Laitaankin nyt se johto menee. Kaikkeen muutakin taksilla ajettiin ja mentiin kasinolle pelaamaan ja... Joo, laitetaanpa nyt nuo valot. Nämä kiinni, niin päästään eteenpäin. Englantia, niin se oli ja tuo grille myös. Se oli mukava pelata, kun päästiin siinä aika pitkälle, mutta... Mähän piti kiristää muutterilla. Joo. Viikko töitä jäljellä, mutta... En varmaan mihinkään tipu, mutta kannattaa ne laittaa. Voi tulla lajemmalla sammutus, jos ei ole kiinni. Niin kuin... Sindri näkee kaiken, niin kun yksikin pultti on moottori siellä irti, niin se huomaa se heti. Kyllä mä voin sanoa. Niin siellä on niinku joku hauka katse sillä äijällä perään. Pam palam pala palan tadan tadadadam papam. Nyt jutis se. Tästä Jani soittaa pihalle popittamaan noin vehkeellä. Mitä tää on tää auto sen tää vehkeellä. Tämäkin tuli jollain kiinni. Oliko tuo muuten vakioritiina? Oo. Oh. Olis voinut kyllä GT-maskikin hakki. Mihinkään mä oon siellä? Minusta mä oon hakenut, johonkin mä oon sen tunkenut kyllä. Tästä mä oon eri save. Saat tuolla viimeksi mä kuolin, niin sitten mulla oli sellainen maski. No toi ihan nätti tämäkin. Se GT-maski on vähän musta rumaa jopa. Noin. No sitten katsotaan vielä tätä äkkiä, niin mä kohaan, se on radioharne, semmos radiohan ei saa kiinni, kun sitä ei oo. Niin sitä mä takapäähän laittaa takavalot ja tuo tankin hommaa. Tätäkin nyt popit puuttuu vähän tyhmä laitelle, mutta pakko mä valot laittaa, ei menee muuten leimalta läpi. Nui, tää ei tule muuta nyt, paitsi tuo tankki, joka ei musta vaikein tämä tankki saa. Siellä se vilahti. Jes, nyt saatti bensa tuo... Se mittaritoiminta laitetaan turbokyltti tuohon kiinni. Tämähän on niinku turbo tämä auto. Enkä yhtään valehtele. Nyt kun mulla on sähköt laitettu autoon mukaan, mitä tässä voi laittaa. Popeille tulee sitten erikseen vettä ja sitten tulee myös tänne eteen ja radioon. Muuten nyt tässä on kaikki. Nyt pitää sitten muistaa, kun mä akun kanssa säädän täällä. Niin aina ottaa se akku irti eikä laittaa niinku oikosulkuun, muuten mä saatan kuolla. Se pitää oikeesti muistaa, kun mä sitten rupean laittamaan akun kanssa, kun on virta kyseessä. Mä oikeesti saatan kuolla siihen.
Mä en ymmärrä, miksi tuonne menee niinku tommonen... Meidän laittaa sitä. Joo. Ei tää varmaan muuta tule. Tuossa on niinku nuo pistokkeet, tuossa on kyllä yksi paikka perhana, mutta se tulee varmaan akulle. No täällä on akku, mä voisin niinku... Täällä on vakio paskakulla niinku tehdä, että mä niinku tavallaan simulaation tähän laittanut avaat. Starttiin sun muuhun. Ymmärrättekö mitä tarkoitan? Niin sitten akku vaan vaihtaa, niin se vaihtaa, ei tarvii niinku ruveta laittamaan kiinni näitä. Mitä? Eikö nyt se laittu sen? Okei, se on tuo positiivinen terminaali. Ruvetaan laittamaan toista, niin pitää avata tuon startin nuo mutterit, pultit tuota niin. Kuka mulla oikea avaa? No just väärä, se oli 7. Etelän puolesta tulta 2-4. Joo. Aamusta alkaen 4-7. Nyt ei ole mitään hätää, ellei mä kiristä noita napoja tuolta. Ainakka pitäis olla. Negatiivinen terminaali oli tuossa, mutta sitten en laittaa sitä... Ei. Mut meni tuonne kiinni, okei, hyvä. Laitetaan päkkiä kiinni, mä tähän vielä kyllä tuon startin päin tulee toinen kiinni, mutta laitetaan tämä äkkiä. Mä tein on varmaan kakun vaihta, niin... Mä lähtenkö tämä nyt tämmöstä pois? Ei pitäis lähteä kyllä. Ei pitäis vielä saada se yksi tuonne. Miten se saadaan nyt perhän? Ei se tärkein puuttuu nyt. Startteli siinä, nyt se on kiinni. Se tuli olla 506 kiinni sitä päästä. Saadaan kipinä tonne starttiin. Joo, vitosella. Nui. Nytten molemmista lähtee, menee akkuun, joo. Tuolla on 5, okei, se on oikein. Mutta se ainut mikä epäilyttää, nuo valot toimii, kun en ole varma. Täällä kai vilahtaa tuo harnessi. Tämä. Mihin tämä? Tuleeko mä tänne kiinni eteen? Täällä on laitista, mutta ei ole laittaa. Eli kai se on oikein sitten. Onko se lisävaloja tuo... Joo, se on varmaan lisävaloille tuo paikka tuossa. Vähän hämää, mutta joo. Uskon, että kaikki on kunnossa nyt. Sitten laitetaan fenderi kiinni, tai fenderit molemmille puolille. Nyt niitä on tuoda tällä pihata enää, pihdata tällä. Kiinni vaan. Näin. Näin just. Noin, kiitos. Vaikka se auto on liikkunut 10 metriä taaksepäin, kun mä tää auto rempannut. Taisi olla vitonen valmiina, joo. Tässä nyt näette valmiin satsumaan. Ei puhuta, kun enää nesteet sisältä, niin se käynnistyy saman tien, kun mä laitan päälle. Voitteko uskoa, se uusi akku tuohon hommattaa sitten? Ihanaa tämä kyllä on. Voidaan myös tankata tuo pikkumäärä tuohon. Tää enpä nyt välttämättä tankkaa. Mä otan tuon jerrykadun mukaan, mä tankkaan sen... Kuitenkin ensiaksi on lähdettävä viemään se puukeikka hoidetta loppuun, niin... Mutta niistä mä oon traktori perhana siellä. No mä vaan ja traktorista kyllä, kun mä tarvii puukeikkaa varmaan ennen, niin mä... Mä tarvii puukeikkaa tähän, niin mä annan traktorin, vaan mä kylälle haen sitten sen toisen auton sitten. Ja tankkaa samalla tuon, ja mä saan satsumaan täyden lastin sitä puol tankkia, niin pääsen kylälle. Konepetä veden laita. Ei se akku on täältä irronnut jo. Se ei kyllä kauvassa ole pysynyt paikalla, se on siinä. Peto on niinku herätetty henkiin melkein, niin sanotusti. Painu vittuun, saatana. Ei puutuko kirvet enää ne nesteet. Miten rupee laittamaan mitään niinku napuja kiinni ja yritä startaa edes kuiviltaan, saattaako auto hajota. Nyt sulla on tuo öljyfiltteri kiinni. Joo. Ne tulpat oli kiinni, sähköt meni tuonne, joo. Kyllä se on niinku ihanaa. Katsotaan, onko se eno tullut nyt vielä. Tuskin on tullut.
Ei se saatana tule, joo. Eli ensi jakso alussa, kun aloitetaan, niin mulla on sitten paskarikaan avaimet otettu. Ja puukeikka otettu tuohon alkuun sitten. Että täs tiiätte, ne on otettu sen takia, koska ne ei tule nyt muuten. Joku on pahasti pukannut, kun mä otin save alussa heti sen hiasen. Jotenkin peli sitten seunut sen takia. Tossa nyt tarpeeksi otettu, niin otetaan nyt sitten, kun otetaan. Nyt pitäis saada ne oikeesti... Oho, tänne nyt pitäis saada tuo aamu. No joku niinku yöilta ees. Ei onko tää nyt oikeesti niinku kello vasta 10 aamulla. Eikö nyt on täällä ilta? Jes, kyllä, hyvä. Haista paska. Katsotaan soittaako Jokke vielä tähän. Vaikka nyt lähdetään häkkäistä hakemaan kyllä. Nyt varmaan yleisin syy kuolla nykyään Mortalissa on kuseet terkkariin. Nyt mä oikeesti kuseen, mä muistan, että on kyllä kova ajaa. Tai yksikin väärä näppäin, mä oon tavallaan... Kusinäppä on tuo eteenpäin näppäin perässä, mä tein yhden virhe, eli mä kuolen käytössä heti. Miettikääpä sitä. Mutta joo, tuo varmaan riittää, että tulee 2 kelloa ehkä. Ai, ai, ai. Tai sitten tulee se kusinen 2 tuntia vaan. Eikö on se 2? Mutta Jokke ei nyt soittanut, niin nukutaan vielä tuossa kerran ja tai katsotaan sitä lähettää, mutta mä nyt varmaan tässä nyt sammutaan videon muutenkin ennen kuin nukuu aamun tässä. Mutta niin jatketaan huomenna, sitten oli tämä tylsä jakso tähän väliin. Ei voinut mitään ja ensi jaksoissa päästään työkeikalle ja ihmisten ilmoille pitkästä aikaa silleen kunnolla. Niin tulkaa sitten paikalle ja ei mulla muuta, kiitoksia katsojille ja hyvää yötä. Se on hei hei. Ai että kun on hyvä.